Morjesta vaan kaikille. Tänään me lähdetään katsomaan katsojien setuppeja pitkästä aikaa. Mulla on lähdelty kaikki katsojat setuppikuvia, että minkälaisia setuppeja niillä on. Tänään me lähdetään reagoimaan, että kuinka hyviä ja kuinka paskoja ne setupit on. Mut eiköhän vaan mennä suoraan ekan setupin pariin. Siis eka setuppi, mikä mulle laitetaan, niin siinä ei näy pelkästään kuin näytöstä kuva jostakin. Siis mä en tiedä, miksi ikin joku laittaa mulle tämmöisistä niin jaloista kuvan. Ja siis onks tässä karkee? Mä en rehellisesti tiedä, onks tää karkee vai ei. Onks tää joku karkeen feikki käyttäjä? Okei. No, mä voin sanoa suoraan, että tää oli niinku ehkä paskin niinku, mikä voi ikin olla. Mut mennään vaan legit niinku seuraavaan. Okei, siis legitisti toi taustakuva, siis tää näyttää ihan hemmetin hienolta tää setup. On pöytämikkiä. Ainut mikä tossa pöytämikissä voisi olla, niin se voisi olla niinku tämmönen teline, mikä mulla on tämmönen teline. Mut siis muuten mä veikkaan, toi mikki on varmaan ihan hyvä. Sitten ollaan niinku joku pelipöytä, ilmeisesti on ihan niinku selvästi joku ihan pelipöytä. Vaikuttaa tosi isolta tai semmoset niinku tarpeeksi ison kokoiselta, ja kaksi näyttöä pakollinen. Jos sulle ei kahta näyttöä, niin sä oot niinku ihan turha jätkää. Onko läppä oli läppäinen. Mutta siis näppäimistä mä en ole varma mikä tolla on. Tolla on kai, joku, toi on vissiin 60% näppäimistö. Toi on niinku hyvä. Mullakin on tässä niinku ylimääräisenä tällä hetkellä 60% Apex Pro T3 Mini. Mä en vaan käytä sitä. Ja täällä jatkalla on pelituoli. Tuolla on joku ledi alla. Mä en tiedä, onko joku kone tai joku. Mut siis tää on niinku ihan decent. Mut mitä? Siis kuin paskasti teillä on maalattu seinät? Tuo näyttää ihan epätarkalta toi maali. Tuossa on niinku valkoinen maali ja sit niinku musta, niin toi niinku näyttää, että on ihan vitulleen maalattu. Mä voin tulla maalaa teille ilmatteeksi, jos sä haluut. Siis tää setuppi, mä antaisin tälle arvosanaksi. Tää on niinku ihan tämmönen simppeli kliini, joku 3.5/5. Musta tuntuu, että täältä tulee vielä hienompi vastaan. Uus kone ja näyttö tulossa plus huono kuva, sori, ei haittaa. Mut okei, siis kaveri pelaa RP:tä ilmeisesti, tai en tiedä, onko ei toi mun livestä oo, okei, ei oo. Tää pelaa RP:tä, toi on testopeli, siitä annetaan yksi plussa ainakin tälle setupin arviolle. Sit sulla on joku näppäimistä, niinku mitään haju mikä toi on, mutta toi on 80%. Sit toi kone tossa pöydällä. Mä en niinku ymmärrä, mua ahdistaa, jos on kone tossa hiiren. Tiedätkö, kun sä vedät hiirellä näin, niin se tökkää tälleen näin koko ajan siihen, niin se on ihan perseestä. Tai no riippuu vähän mitä peli pelaa, jos pelaa jotain Fortti tai tryhipeliä, niin toi on ihan hirveet pitää konetta tossa, mutta se on kyllä, pakko myöntää, että on kyllä clean, kun se on siinä. Varsinkin jos se on hieno kone, mitä näyttää. Mutta toi näyttää ihan tehomyllyltä toi kone, ja toi yhden näyttön setuppi, niin en niinku, se vähän kusee siinä, kun siis mä en pystyisi oikeesti niinku pelaa tai olla koneella ilman toista näyttöä, mutta tämmönen niinku 2.5/5. Ei vois niinku huonompikin olla. Xbox Series S setupi, joku 250 Hz setup, MSI-näyttö ja Delgato Gaming Napkins hiiri, joku romu ja kuulokkeetkin halvemmat, JBL varmaan. Okei, siellä on mun kanava. Sigma. Mut siis rehellisesti mä voin sanoa, että jos tää on joku Xbox etuppi, niin oikeesti aika cleani, rehellisesti. Jos tot uusi kanavalla, pistää kaikki kanavat tilaukseen ja like tälle videolle, meitä arvostaa erittäin paljon. Mut joo, mä en tiedä, miksi sulla on näppäimistö ja hiiri tossa Xbox etupissa. Mä en tiedä, mitä sä teet noin näppäimisellä hiirellä, mutta tää on ihan hieno setuppi, sillä jos miettii, tää on niinku NS Pleikka-setuppi, eli Xbox-setuppi, niin tässä on 3.5/5. Okei, legit. Nipsun setuppi, mä en tiedä, onks tää oikeesti sun setuppi, mut tää on oikeesti crazy. Siis toi pöytä on ihan hemmetin smoothi, ja toi sun konekki on aivan törkeä smoothi. Sitten toi sun näyttö on tommonen ohut, kun sanooko karken pip, ja sitten tuo kasvi legit sopii tohon niinku setupiin. Ja sit tommonen yölampu vai mikä toi on. Toi on oikeesti tosi simppeli ja siisti. Vittu, kun tossa olisi vielä toinen näyttö, niin tos paljon hienompi. Mut legit, tää on niin smoothi ja clean, mä sanon 4.1/5. Okei, hienoin setupi, mikä on ollut tähän mennessä, vaikka yksi näyttö onkin. Okei, täällä on tämmönen ihan crazy. Tää on ihan crazy. Toi on niinku ihan fiksua laittaa toinen näyttö tolee pystysuuntaan. Koska jos sä vaikka luet tätä chattiin, se näkyy niin pitkälle se chatti. Mut tässä on niinku selvästi siinä näytön telineetkin ja kaikki, niin tää on niinku itsessä ihan hieno. Ja sit tää on aika simppeli, jos on joku iso hiirimatto. 60% näppäimistö on Logitech G Pro Superlight ilmeisesti toi hiiri. Ja tää on kyllä ihan nätti. Ei kyllä hienompi kuin mulla, mutta
Mut on tää hieno. Mä sanon, että 4/5. Kyllä. Okei, siis tää on joku pleikkapelaaja. Tälläkin on niinku, mä en tiedä, onko sulla joku kone tuolla jossakin niinku piilossa kaapissa. Mut siis tuolla näkyy, että on pleikkari. Ja sit tossa on näyttö, ihan hieno näyttö ja pleikkari. Ja mä en tiedä, miksi sullakin on niinku hiiriä näppäimistä, jos sulla ei oo konetta. Mutta löytyy 2 pleikkaohjeita. Noihin, noissa varmaan kuin Jenny, et sä asut portista varmaan pelkkää päätä. Mut niinku simppeli setuppi. Tiedätkö, tää ei oo sellanen paskanen. Okei, mä en edes näytä niiltä, kun setuppi näyttää ne vittu oksentai sitten, mutta legit, tää on sille ihan smoothie. Ihan smoothie tämmönen pleikkasetuppi taas vaikkeeksi. Mä sanon, että no, 4/5. Siis, mikä tää kuva on? Siis, okei, mä voisin rehellisesti pitää sulle jonkun oppikurssin, että miten käytetään kameraa. Siis ei mä vittu näe edes mitään tästä. Mut siis, en mä lähde arvioimaan tätä sun setuppia, kun tai, että en mä näe mitään. Mä näen sun käden vai mikä täällä on? En mä tiedä, mut siis en mä lähde arvioimaan. Ja sitä on joku Dakivan vissii tää näppäimistä, mut en mä lähde arvioimaan. Mä sanon, että 2/5. Kyllä mä arvioin sittenkin, mutta 2/5, koska mä en näe mitään, kun tää on joku zoomattu kuva. Ja Batman setuppi. Tää on sen tää 2 näytön setuppi, joten tää on ihan cool. Ja näppäimistä, hyi hitto, toi on iso. Toi niinku kitara, jumalauta. En mä niinku tästäkään erota paljon niinku mitään. 2 näytön setuppi on puhtaas kunnes. Legit, setuppi näyttää niin hienolta ylipäätään, jos on niinku puhdas se pöytä. Kun mulla on tässä tölkkiä joku 50 tällä hetkellä ja paska haisee ja kaikki, niin tää on kyllä ihan smoothie. Ihan smoothie, mutta toi taustakuva mä en kyllä laittaa. Mä en ikin laittaisi tommosta taustakuvaa. Ja tuolla on joku kone, joku tommonen nuolimerkkinen, en mä tiedä mikä toi on. Mut näyttää ihan simppeliltä, ihan hienolta. Ihan hienolta, tuolla mun Discord-servo auki vissiin. Ai saakeli. Tuplaveena, mä sanon 3.5/5. Okei, tää on niinku legitti! Mitä? Onks tää legit setup, kun tuolla on joku karken... Yllätys, karken live taustalla. Siis tää näyttää ihan niinku jostakin leffalt katottuna. Mitä hittoa? Ihan pirun, että mikä tää näppäimistö on? Mitä hittoa? Ja tuolla on niinku näppäimistö tolleen. Mä en tiedä mikä tämä on, joku mato. Tuossa on joku putkilotesta jotain näppäimiä ja hiiri. Siis ihan hiton näppi. Mä oon aina halunnut tommosen niinku näyttösysteemi, että on niinku tietsä näyttö ylhäällä ja tossa alhaalla. Ihan törkeen hieno. Ja sit tuolla on jotain, mä en tiedä mitä paneeleja noi on. Onko se on nanoliitte? Ei mun mielestä oo, koska ei noin mun mielestä niinku, en tiedä. Mut siis voin sanoa, että ihan vitun hieno. Mä en tiedä, onks mä vitun pöliä vai pöliä, että onks tää edes real setuppi, että tähän vaan editoitu yli karken live vaan tähän näyttöön, tiiäks? Mä en varma, mutta jos tää on legitti setuppi, niin mä sanon, että 5/5. Siis tässä on mun elämän varmaan ryypätyin setuppi. Tää on joku, mitä nuo pullot on tuolla, niinku tai vitun viinaa vai mitä tuolla? Kaveri varmaan ryyppää joka päivä, kun sä pelaat. Tuolla on vissiin GTA, jos mä oikein näen taustalla. Tuplaveet. Mut niinku tää, mä voin sanoa, että tää on aika vitun röökinen setuppi. Siis sulla on... Okay. Onks sä alkoholisti? Ei mulla mitään alkoholisti vastaa niinku tsemppiä, jos sä oot alkoholisti, mut niinku... No, kyllä. Testogamerilla aina löytyy pari pulloa tai viiniä, viskiä ja tämmöstä, mutta mä voin sanoa, että 2.5/5 tää setuppi. Akseli setuppi. Siis rehellisesti, tässä on vissi hiirimatto tässä. Se niinku sopii noihin niinku näytön taustakuviin ihan törkeen hyvin. Sit mä en tiedä mikä tossa on juoma, nautitko säkin niinku alkoholia, kun sä pelaat? Mut niinku, ja valkoinen näppäimistö, ihan hito smoothi valkoinen väri näppäimistö, mäkin haluaisin. Sit sulla on vissi joku Logitechin hiiri, tommonen ledihelvetti hiiri, mä en ikin haluis tommosta, mutta voi varmaan olla ihan hyvä. Mut siis, niinku, mä annan sen takia tälle 4/5, koska tää on liikin semmonen smoothi, koska toi niinku sopii toi taustakuva, no ton niinku sun hiirimatonkaan ja sun näppäimistönkaan, niin toi on legit iso plussa. On hieno. Ei vittu, tää on vilkin setuppi. Kaveri pelaa mökillä, tää on idiotin näköisin niinku setupi, mitä mä ikin nähnyt. Kaverilla joku vitu saunaämpäri tossa näytön alla ja sit sulla on niinku, missä sä pidät sun hiirtä edes? Siis pidät sä sylissä sun hiirtää näppäimistöön. Siis okei, tää on niinku niin röökinen setupi, että mä oon sanonut, että 1/5. Mut on tää niinku omalla tavallaan niinku hienoa, että sä oot niinku virittänyt tommoset niinku 1/5. Okei, legit. Tästä setupista tulee mieleen kunnon nostalgia Fortnite-ajat, kun meitsi pelas aloitti Fortnite Season 2:lla, niinku ihan OK aikoinaan. Niin mullekin oli tommonen joku Samsungin niinku telkkari, joku vanha telkkari, ja sit mulla oli pleikkari ja mä pelasin vaan niinku tolleen. Tästä tulee kunnon semmoset OG flashbackit, joten sen takia mä annan tälle setupille, tää on niin simppeliä tämmönen niinku pleikkari kautta konsole setuppi, niin 4/5, vaikka tää on nyt oikeesti ihan hirveen näköinen, mutta niinku teet sä nostalgia fiilis tuli tosta. Okei, jos tää on sun setuppi, niin mä oikeesti sanon, että tää on niinku tuun hieno. Siis, kun on ledi helvetti, taustakuvat mätsää niinku kaikkia näiden ledeitten kanssa ja
Tää hiirimat on hieno. Mä oon aina halunnut tämmösen hiirimaton, mutta on sen takia niin hirveä, koska tää on niin pieni. Tai siis tää on pitkä tälleen, tai niinku leveä, mutta tää on niinku pituudeltaan ylös alas, niin tää on niin pieni, että ei tossa mahdu tekee mitään. Mut niin ihan törkeen hieno setuppi. Ja sit sulla on vissiin joku Razerin vissiin näppäimistö, jos mä oikein näen, mut toi on niin saatanan iso. Että niinku toi olis niinku kitara, niin tää toi on niinku iso L, mutta toi on niinku hieno. Sit sulla on jotain kajari ilmeisesti täällä ja joku hyvä näyttö. Toi setupi näyttää, tai toi niinku kone näyttää oikeesti kalliilta tossa. Tai se vaan noi ledit vaan hämää, mutta niinku oikeesti on hieno setupi. Mä sanon oikeesti 5/5. Ois niinku oikeesti 6/5, jos 6/5, jos tota ois toinen niinku näyttö. Okei, kaveri on Fortnite grindilla ilmeisesti. Sä pelaat pleikkarilla. Sullakin on näppäimistö setupissa. Sä oot kun on niinku jonne, kun te pelaatte konsolilla, sit teillä on kunnon niinku näppäimistöt ja hiiret. Mut niinku ihan tämmönen perus pleikka setupi. Ohjain, näppäimistön pöytämikki ja kuulokkeet ja hiirimatto ja joku helvetin hirveä joku älkeen näyttävä, mikä ikin toi on. Tai toi joku telkkari, toi joku 60-vuodelta toi telkkari, mutta 3/5. Okei, tässä on taas niinku oikeesti semmonen ihan smoothi. Toi, mikä toi kellojuttu on tässä näin? Toi on oikeesti niinku hieno. Vittu mä haluun tommosen. Sit tää on ihan hieno tää niinku, tai joku customi ilmeisesti joku hiirimatto ja ei konetta edes näy, mutta tuo näyttö näyttää oikeasti smoothilta ja tuo taustakuva sopii tähän erittäin paljon tähän väritykseen tässä setupissa. Ja näköjään pelaa pleikka vitosella, tai ei pleikka vitosella varmaan, vaan sillä se pelaa niinku tietysti pleikka vitosella koneella. Mutta on aika nätti setup rehellisesti, mä sanon 3.5/5. Okei, tässä on niinku meinaa oikeesti testo. Mitä hittoa? Nää taulut on aivan pitun bängereitä. Sit sulla on tässä niinku oma setuppi tämmöselle rallipeleille, et sun muuta. Oh my, teistä ois sairas. Kela kun mä voisin opetella niinku ajamaan niinku pelissä, niinku tiedät sä, sitten mä olisin varmaan ihan sairas vemarikuski tulevaisuudessa. Mut sit sulla on niinku tässä vieressä niinku ihan erikseen vissiin konesetuppi. Tos on aika hieno. Niinku täyttää ihan hemmetin hienolta. Tää niinku kruunaa tän niinku setupi se, et sulla täs tämmönen niinku rallipeleille tarkoitettu setuppi. Aivan törkeen hieno. Mä sanon, että 5/5. Okei, mä en tiedä, että onko tää ihan ryypätön näköinen setuppi, mutta tai sit tää sun kameran laatu on niin paska. Mut niinku, mä en tiedä, mulla ei mitään sanomista tää setuppi. Tää jotenkin siis tää on varmasti toimiva setuppi, mutta niinku, mä en näyttää niin ryypätyltä rehellisesti. Sori mä en, mut 2/5. Okei, tässä on ihan leija. Tässä on ihan leija, niinku smoothi. Mä en tykkää näistä värityksestä vaan. No okei, tää on niinku hyvä, että niinku toi valkoinen hiiri, valkoinen näppäimistö, sitten punainen ledi tossa koneessa, ja sitten sulla on niinku punainen ledi tossa näppäimistössä, niin tää on ihan smoothi. Sulla on joku auto taustakuva tuolla, aika Sigma. Niinku tämmönen perussimppeli. Kaksi näyttöä, se on niin iso niinku plussa setuville. Niin mä annan tälle arvioksi tyyliin. Mä näyttän vähän semmoselta 4/5. Okei, tässä on ihan hieno setuppi. Mä en melkein edes nähnyt tota toista näyttöä tuolla, mutta tässä on jo kahden näytön setuppi. Hyvä, tuplave. Äijällä jotain kaakao juotavaa ja Pepsi. Just tommonen tölkki hirmu, joka laittaa niinku oikeesti, siis sun... Oh my god, kattokaa mun setuppi. Onneksi että näy se enempää, mut säkin niinku säilytät kaikkea pulloa ja paskaa tossa niinku pöydällä, mut se on vaan jotenkin niin helppoa, kun sä korkkaat joku juomaan, sä juot sen ja jätät sen pöydälle, sit käyt kaupasta hakee uuden, ja sit sä juot sen ja laitat taas sen pöydälle, sä et missään kotiin siivoo, kun sä grindaat niin pitkää, tiiäksä, että kello on yö, ja sä menet nukkumaan heti, kun sä lopetat, niin sä et kerkeä missään kohti siivoo, ja tämmönen ihan perusetuppi, mut oikeesti niinku toi on niinku iso plussa, jos niinku siivoo oikeesti omaa setuppi, mut mäkin on niin laiskasti siivoamaan, mut tääkin on ihan tuplavee. 3/5. Sitten on meidän Jebun setuppi. Okei, Jebun näkyy toi meikäläisen näyttö. Ei näyttö vaan se kanava tuolla. Ja vissiin mun Discord-servo toisen näytöllä. Tuplavee, koska kahden näytön setuppi. Hieno näppäimistö. Näin onko tuo Apex Pro TKL-tyyli? On vissiin. Tosi tuplavee, jos on se näppäimistö. On niinku paras näppäimistö, mitä markkinoilta saa. Ja sit toi hiiri, toi joku modelo on varmaan. En tiedä. Joku tommonen kevyt hiiri toi näyttää olevan, mutta ihan hieno. Olemme tätä hienolta ja tullaan vissiin setuppi. Sieltä eikö toi pelipöytä löytyy ja myös pelituoli, niin toi on tuplavee rehellisesti. Mä en ikin pystys pelaamaan millään helvetin keittiöjakkaralla. Mutta meillä ei ollut tänne enempää setupia ehtinyt tulla tänne, joten jos te haluatte tehdä part 2, niin pistäkää like ja kommenttia ja laittakaa kanava tilaukseen. Ei siinä, nähdään seuraavassa videossa mun puolesta. Morjes!